Oppitunti 1, aamutervehdys. Hyvää huomenta. Oletko valmistautunut tulevaan esitykseen? Kyllä, olen harjoitellut diojani ja hionut puhettani koko viikon. Se on upeaa. Tiedän, kuinka paljon vaivaa olet tehnyt tämän eteen, ja se maksaa. Kiitos. Tunnen itseni itsevarmemmaksi, mutta haluan silti varmistaa, että kaikki on täydellistä. Ymmärrän. On aina hyvä tarkistaa materiaalit ja harjoitella toimitusta. Kyllä. Haluan sitouttaa yleisön ja tehdä tiedosta mieleenpainuvaa. Minulla ei ole epäilystäkään siitä, että pärjäät loistavasti. Intohimosi aihetta kohtaan paistaa läpi. Arvostan tukeasi, se todella lisää itseluottamustani. Juhlitaan esityksesi jälkeen, meni miten tahansa. Oppitunti 2. Historialliset näkökulmat. Menneisyyden ekologiset, sosiaaliset tai poliittiset liikkeet ovat muokanneet nykypäiväämme merkittävillä tavoilla. Kyllä, on kiehtovaa nähdä kuinka historialliset tapahtumat vaikuttavat nykyajan kysymyksiin. Täysin. Arvostetuin edeltäjistäni avasi ensimmäisen puheensa juuri tästä aiheesta. Se on mielenkiintoista. Se osoittaa, kuinka menneisyytemme ja nykyisyytemme todella liittyvät toisiinsa. Täsmälleen. Historian ymmärtäminen voi tarjota arvokkaita näkemyksiä tämän hetken haasteista. Kyllä. Uskon, että juuremme tunteminen voi auttaa meitä navigoimaan tulevaisuuteen paremmin. Tutkitaanpa joitain esimerkkejä siitä, kuinka nämä liikkeet ovat vaikuttaneet moderniin yhteiskuntaan. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Odotan innolla, että pääsen sukeltamaan syvemmälle tähän aiheeseen. En malta odottaa, että pääsen jakamaan ajatuksemme ja oppimaan toisiltamme. Oppitunti 3. Luontotutkimus. Varma. Entä tutkia läheistä kansallispuistoa? Heillä on kauniita polkuja. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Pidän ajatuksesta vaeltaa luonnossa. Täsmälleen. Raitis ilma ja rauhallinen ympäristö voivat olla niin virkistäviä. Kyllä. Puiden ja villieläinten ympäröimä luo niin rauhallisen tunnelman. Etsitään joitain taitotasoillemme sopivia polkuja. Hieno idea. Haluan varmistaa, että valitsemme reitin, joka on miellyttävä meille molemmille. Täysin. Vaellus on aina hauskempaa, kun se ei ole liian haastavaa. Odotan innolla, että pääsen pakkaamaan piknikin, jota voimme nauttia matkan varrella. Se on upea idea. Se tekee päivästä vielä erikoisemman. Oppitunti 4. Kuljetusmukavuus. Linja-autoasema on kadun toisella puolella rautatieasemaa, mikä on varsin kätevää. Se on hienoa. Se tekee kaupungissa matkustamisesta niin paljon helpompaa. Täsmälleen. Voimme vaihtaa kulkuvälineestä toiseen helposti ilman vaivaa. Kyllä. Se on täydellinen päiväretkien suunnitteluun tai läheisten nähtävyyksien tutkimiseen. Rakastan sitä, miten kaikki on helposti saatavilla niin hyvällä asetuksella. Täysin. Se säästää aikaa ja energiaa ja antaa meille mahdollisuuden nauttia seikkailuistamme enemmän. Hyödynnetään tämä mukavuus matkoillamme.
Ehdottomasti. Olen innoissani kaikista mahdollisuuksista, joita tämä meille avaa. Minä myös. Siitä tulee upea kokemus. Oppitunti 5. Luottamuksen lisääminen. Olet oikeassa. Annan parhaani tänään. Minulla ei ole epäilystäkään, että pärjäät loistavasti. Valmistautumisesi tulee loistavasti läpi. Kiitos. Se auttaa kuulemaan sen ennen kuin astun valokeilaan. Täysin. Muista vain hengittää ja ottaa aikaa esityksen aikana. Pidän sen mielessäni. On helppo kiirehtiä, kun on hermostunut. Kyllä. Keskity viestiisi, niin yleisö arvostaa vilpittömyyttäsi. Se on hyvä pointti. Haluan olla yhteydessä heihin ja tehdä kantani selväksi. Tulet. Uskon kykyysi saada heidät mukaan ja innostaa. Arvostan tukeasi, sillä on valtava ero. Oppitunti 6. Auton vuokraus mukavuussyistä. Mielestäni olisi kätevämpää vuokrata auto, jotta voimme tutustua eri alueisiin helposti. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Oma ajoneuvo antaa meille vapauden mennä minne haluamme. Täsmälleen. Meidän ei tarvitse luottaa joukkoliikenteeseen tai murehtia aikatauluja. Lisäksi sen avulla voimme vierailla niissä piilotetuissa helmeissä, jotka eivät ole tärkeimmillä turistipoluilla. Kyllä. Olen innoissani mahdollisuuksista, joita vuokra-auto avaa meille. Katsotaanpa vuokravaihtoehtoja ja katsotaan mikä sopii budjettiimme. Hyvä idea. Haluan varmistaa, että saamme luotettavan auton seikkailuihimme. Täysin. On tärkeää, että sinulla on ajoneuvo, joka kestää erilaisia maastot. Odotan innolla matkaamme. Oppitunti 7. Unen haasteet. Tiedän, eikö? Minulla on yleensä vaikeuksia nukahtaa yöllä. Se kuulostaa turhauttavalta. Oletko harkinnut rentoutustekniikoiden kokeilemista? Kyllä. Olen kokeillut lukemista ja meditaatiota ennen nukkumaanmenoa. Ne ovat mahtavia strategioita. Ne voivat todella auttaa rauhoittamaan mieltäsi ja valmistamaan sinut nukkumaan. Täsmälleen. Haluan vain löytää jotain, joka toimii jatkuvasti minulle. Ymmärrän. Se voi viedä jonkin aikaa, mutta se on vaivan arvoista paremman levon saavuttamiseksi. Kyllä, olen samaa mieltä. Tunnen oloni paljon paremmaksi, kun nukun hyvin. Ehdottomasti. Jaetaan vinkkejä ja tuetaan toisiamme ratkaisujen löytämisessä. Olen kaiken sen puolesta. Yhdessä tekeminen voi auttaa meitä molempia nukkumaan paremmin. Oppitunti 8. Luova tuki. On inspiroivaa nähdä yli 80-vuotiaita taiteilijoita edelleen aktiivisesti luovan, vaikka he usein sattuvatkin liikkuessaan. Täysin. Heidän omistautumisensa taiteeseen osoittaa heidän intohimonsa ja joustavuuttaan. On hämmästyttävää, kuinka fyysisistä haasteistaan huolimatta he jatkavat nuorempien sukupolvien auttamista. Kyllä, mentoroinnilla ja kokemusten jakamisella voi olla niin myönteinen vaikutus pyrkiviin taiteilijoihin. Mielestäni se korostaa yhteisön ja tuen merkitystä taidemaailmassa.
Ehdottomasti. Heidän taiteensa näkeminen voi motivoida muita toteuttamaan unelmiaan iästä riippumatta. Suunnitellaan vieraileva paikallisessa galleriassa, jossa esitellään heidän täytään. Olisi mahtavaa tukea heitä. Se kuulostaa mahtavalta idealta. En malta odottaa, että pääsen arvostamaan heidän luovuuttaan ja tarinoitaan. Minä myös. Se on loistava tapa kunnioittaa heidän panostaan taideyhteisölle. Oppitunti 9. Rakkaat muistot. Hän kertoi minulle, miltä asiat olivat, kun hän oli pieni tyttö, ja olin aina kiehtonut. Se on upeaa. Menneisyyden tarinoiden kuuleminen voi antaa meille arvokkaita oivalluksia historiasta. Kyllä, hän kertoi minulle, miltä kaupunkini näytti ennen, ja se kuulosti niin erilaiselta kuin nykyään. Rakastan sitä. On hämmästyttävää, kuinka paikat kehittyvät ajan myötä, mikä usein heijastaa yhteiskunnallisia muutoksia. Täsmälleen. Hänen kuvauksensa sai minut arvostamaan yhteisömme historiaa ja kulttuuria. Näiden muistojen jakaminen pitää menneisyyden elossa nuoremmille sukupolville. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää säilyttää nämä tarinat tulevaa käyttöä varten. Tehdään kohta dokumentoimalla hänen kaltaisiaan tarinoita. He voivat innostaa muita vaalimaan juuriaan. Se on upea idea. Uskon, että se auttaa yhdistämään meidät kaikki yhteisten kokemusten kautta. Oppitunti 10. Billy the Wonders. Alueella on runsaasti villieläimiä, ja nisäkkäiden joukossa on mustakarhuja, harmaakarhuja, hirviä ja muulipeuraja. Se kuulostaa uskomattomalta. Rakastan oppia eri lajeista ja niiden elinympäristöistä. Kyllä. Jokaisella näistä eläimistä on ratkaiseva rooli ekosysteemissä. Täysin. On mielenkiintoista nähdä, kuinka he ovat vuorovaikutuksessa ympäristönsä kanssa. Mielestäni meidän on tärkeää arvostaa ja suojella näitä olentoja. Olen täysin samaa mieltä. Suojelutoimet ovat elintärkeitä biologisen monimuotoisuuden säilyttämiseksi. Suunnitellaan matka kansallispuistoon, jossa voimme tarkkailla näitä eläimiä niiden luonnollisissa elinympäristöissä. Se kuulostaa jännittävältä seikkailulta. En malta odottaa, että pääsen kokemaan sen omakohtaisesti. En minäkään. Olisi mahtavaa nähdä heidät läheltä ja oppia lisää heidän elämästään. Oppitunti 11. Aika lentää. Kun pidät hauskaa, aika vain kuluu siivillä, eikö niin? Täysin. On uskomatonta, kuinka nopeasti tunnit voivat kulua, kun viihdyt. Kyllä. Se on muistutus siitä, kuinka tärkeää on vaalia niitä iloisia hetkiä. Täsmälleen. Aika koostuu eri yksiköistä, mutta merkitykselliset kokemukset saavat sen tuntumaan pidemmältä. Olen samaa mieltä. Näistä hetkistä tulee usein muistoja, joita arvostamme eniten. Luodaan lisää näitä kokemuksia yhdessä. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Haluan täyttää aikamme seikkailuilla ja naurulla. Minä myös. Elämä on liian lyhyt, jotta ei voisi nauttia joka hetkestä. Aloitetaan seuraavan hauskan aktiviteettimme suunnittelu heti. Oppitunti 12. Budjetointi huvin vuoksi. Kuinka paljon meidän pitäisi varata viikon loppumatkallemme? Koska on vain viikonloppu,
pidetään se maltillisina ja budjetoidaan viisaasti. Ehdottomasti. Voimme silti pitää hauskaa ilman ylikulutusta. Olen samaa mieltä. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä hauskanpidon ja säästämisen välillä. Kerrataan kulut majoituksesta, ruuasta ja aktiviteeteista. Hieno idea. Näin voimme varmistaa, että pysymme budjettimme rajoissa. Olen innoissani tämän matkan suunnittelusta. Olisi kiva saada kaikki järjestykseen. Minä myös. Rajamme tunteminen auttaa meitä nauttimaan lomasta entistä enemmän. Otetaan kaikki irti ajastamme ja ollaan fiksuja talouden suhteen. Oppitunti 13. Aamurutiini. Aamiaisen jälkeen pukeudun ja teen kevyitä venytysharjoituksia. Se kuulostaa hyvältä tavalta aloittaa päivä. Venyttely voi todella auttaa herättämään kehon. Kyllä. Se valmistaa minua fyysisesti ja henkisesti mitä tahansa päivä tuo tullessaan. Olen täysin samaa mieltä. Hyvä aamurutiini luo positiivisen sävyn tulevalle päivälle. Täsmälleen. On tärkeää varata aikaa itsellemme myös aamuisin. Suunnitellaan yhdessä venyttelyä eräänä aamuna. Se voisi olla hauskaa. Se on upea idea. Haluaisin jakaa tämän kokemuksen kanssasi. En malta odottaa. Se on loistava tapa motivoida toisiaan. Täysin. Tästä terveempiä aamuja. Oppitunti 14. Kilpailullinen analyysi. Meidän tulisi myös analysoida kilpailijoiden strategioita tarkemmin ymmärtääksemme markkinoita paremmin. Kyllä, se on välttämätöntä. Tietäminen, mitä he tekevät, voi auttaa meitä tunnistamaan omat vahvuutemme ja heikkoutemme. Täsmälleen. Se voi antaa meille näkemyksiä tehokkaista taktiikoista, joita saatamme haluta omaksua. Olen täysin samaa mieltä. Lisäksi se auttaa meitä pysymään markkinoiden trendien edellä. Keräämme kaikki löytämämme tiedot ja erittelemme ne järjestelmällisesti. Hieno idea. Perusteellinen analyysi antaa meille selkeämmän kuvan asemastamme. Olen innoissani sukeltaessani tähän tehtävään, se voi johtaa arvokkaisiin löytöihin. Minä myös. On aina palkitsevaa oppia muilta alallamme. Tehdään siitä tuottava istunto. Oppitunti 15. Budjetin hallinta. Uskon, että pärjäämme tämän hankkeen kohtuullisella budjetilla. Se on hyvä kuulla. On tärkeää pysyä taloudellisissa rajoissamme. Kyllä. Ottamalla huomioon kulut, voimme kohdentaa varoja tehokkaammin. Olen täysin samaa mieltä. Laitetaan tärkeysjärjestykseen se, mikä on hankkeen onnistumisen kannalta olennaista. Täysin. Voimme aina löytää luovia tapoja säästää rahaa samalla, kun saavutamme tavoitteemme. Aloitetaan budjettisuunnitelman laatiminen varmistaaksemme, että pysymme raiteilla. Hieno idea. Olen varma, että saamme sen toimimaan laadusta tinkimättä. Odotan innolla, mitä voimme saavuttaa budjettimme puitteissa. Minä myös. Tehdään tästä projektista menestys. Oppitunti 16. Tulivuoren näkemykset.
Havaijilla ei ole tällä hetkellä vulkaanista toimintaa, mutta 2 Havaijin saarella on edelleen aktiivisia tulivuoria. Ai oikeesti. Mitkä saaret ne ovat? Molemmilla Oahulla ja Big Islandilla on tulivuoria, joita voi olla kiehtovaa tutkia. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina halunnut oppia lisää tulivuorista ja niiden ekosysteemeistä. Kyllä. Heillä on ainutlaatuiset maisemat ja rikas biologinen monimuotoisuus, jotka ovat kokemisen arvoisia. Voin vain kuvitella, kuinka henkeä salpaavaa on nähdä toimiva tulivuori läheltä. Täysin. Suunnittelemme matkaa vierailaksemme näillä saarilla ja tutkiaksemme niiden luonnon ihmeitä. Olen mukana. Siitä tulee elämän seikkailu. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan Havaiji-matkaamme. Oppitunti 17. Työasemien suunnittelu. Se on hieno idea. Henkilökohtaisen työpisteen suunnittelu voi lisätä tuottavuutta merkittävästi. Olen täysin samaa mieltä. Tyyliäsi heijastava tila voi tehdä työstä nautinnollisempaa. Kyllä. Se voi myös auttaa sinua pysymään järjestyksessä ja keskittymään tehtäviisi. Täsmälleen. Mietitään ideoita luovuuteen ja tehokkuuteen inspiroivan tilan luomiseksi. Haluaisin sen. Voimme harkita värejä, ulkoasua ja jopa haluamamme huonekalutyyppiä. Kyllä. Mukava tuoli ja hyvä valaistus ovat välttämättömiä tuottavalle ympäristölle. Huolehditaan siitä, että työpisteemme eivät ole vain toimivia, vaan niissä on myös mukava olla. Täysin. Olen innoissani voidessani luoda tilan, joka motivoi meitä molempia. Minä myös. Aloitetaan tämä projekti. Oppitunti 18. Rentoutuminen lentokentällä. Voimme rentoutua portilla ennen lentoa, se on hyvä tapa rauhoittua. Kyllä, ja ehkä voimme napata välipalaa tai jotain pitääksemme energiamme yllä. Se kuulostaa täydelliseltä. Pieni välipala auttaa meitä tuntemaan olomme virkeäksi tulevaa matkaa varten. Täysin. Lentokentillä on usein hyviä vaihtoehtoja, joten voimme löytää jotain maukasta. Olen samaa mieltä. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden rentoutua ja nauttia tunnelmasta. Täsmälleen. Ihmisten tulemisen ja menemisen seuraaminen voi olla varsin viihdyttävää. Varmista, että löydämme mukavan istumapaikan odottaessamme. Hyvä idea. Haluan olla rento ennen kuin nousemme lentokoneeseen. En malta odottaa matkaamme. Siitä tulee seikkailu. Oppitunti 19. Harrastuksen jakaminen. Olen hiljattain hankkinut uuden harrastuksen, joka on sekä hauskaa että hyödyllistä. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mikä se on? Olen alkanut oppia valmistamaan erilaisia ruokia, ja se on ollut hieno kokemus. Ruuanlaitto on niin arvokas taito. Ehkä voit opettaa minulle joitain reseptejä. Haluaisin. Olisi vielä hauskempaa kokata yhdessä ja jakaa ideoita. Täysin. Voimme tutkia erilaisia ruokia ja oppia toisiltamme. Suunnitellaan pian ruuanlaittoilta. Voi näyttää sinulle suosikkireseptini. Odotan sitä innolla.
Ruoanlaitto voi todella yhdistää ihmisiä. Ehdottomasti. Se on ihastuttava tapa viettää aikaa ja nauttia hyvästä ruuasta. Oppitunti 20. Lemmikkieläinten hoito. Taskuistani astuin vahingossa kissan hännän päälle, ja minulla on aina huono olo, kun teen niin. Voi ei. Köyhä kissa. He voivat olla niin herkkiä, ja niitä on helppo satuttaa vahingossa. Täsmälleen. Yritän olla varovainen, mutta joskus niitä on vaikea huomata. Kyllä. Kissat voivat olla ovella pieniä olentoja. He vain rakastavat päästä jalkojen alle. Varmistan aina, että annan hänelle ylimääräistä rakkautta myöhemmin korvatakseni sen. Se on söpöä. Pienen huomion kiinnittäminen auttaa heitä tuntemaan olonsa paremmaksi. Varmasti. Haluan varmistaa, että hän tietää olevansa rakastettu, vaikka sattuu onnettomuuksia. Hienoa, että ajattelet hänen tunteitaan niin paljon. Kiitos. Mielestäni lemmikkimme ansaitsevat parasta mahdollista hoitoa. Oppitunti 20. Kovaa työtä. Joen täytyy työskennellä kovasti, hänellä on paljon vastuuta hoidettavana. Kyllä, ja hänen on maksettava rahat takaisin isälleen, mikä lisää painetta. Se on totta. Perhevelvoitteet voivat joskus olla raskas taakka. Ihailen kuitenkin, kuinka hän hoitaa kaiken. Se vaatii paljon voimia. Täysin. Työn ja perheen yhdistäminen voi olla melko haastavaa. Toivon, että hän löytää tavan hoitaa kaikki ilman ylikuormitusta. Kyllä. Luulen, että hän selvittää sen. Hänellä on hyvä tuki ympärillään. Se on tärkeää. Vankka tukijärjestelmä voi tehdä kaiken eron. Kannatan häntä. Hän ansaitsee menestyä kaikessa, mitä tekee. Oppitunti 22. Ostosvinkkejä. Kuulemani mukaan nuo kengät ovat kooltaan oikeita, joten kannattaa kokeilla. Se kuulostaa lohduttavalta. Sopivuus on aina hyvä tarkistaa ennen ostamista. Ehdottomasti. Hyvä istuvuus voi vaikuttaa mukavuuteen. Olen samaa mieltä. Inhoan sitä, että kengät tuntuvat kireiltä tai liian löysiltä muutaman tunnin käytön jälkeen. Täsmälleen. Varmistamme, että varaamme riittävästi aikaa asioiden kokeilemiseen. Hyvä suunnitelma. Täydellisen istuvuuden löytämiseen kannattaa käyttää aikaa. Olen innoissani nähdessäni, miltä he näyttävät sinusta. Minä myös. Shoppailu voi olla hauska kokemus, kun löydät oikeat tuotteet. Nautitaan siitä ja tehdään siitä päivä. Oppitunti 23. Urheilu ja rehellisyys. On tärkeää tulla nähdyksi Kanadan urheilun tilassa tutkimuksen jälkeen. Kyllä, viime aikoina on keskusteltu paljon rehellisyydestä yleisurheilussa. Täsmälleen. Canadian Center for Drug-Free Sport yrittää puuttua näihin ongelmiin. On elintärkeää edistää oikeudenmukaisuutta ja rehellisyyttä urheilussa uskottavuuden säilyttämiseksi. Täysin. Urheilijoiden tulee kilpailla tasapuolisesti ilman kohtuuttomia etuja. Olen täysin samaa mieltä. Se on välttämätöntä koko urheilukulttuurin terveydelle.
Pidämme silmällä näiden ponnistelujen edistymistä tulevina kuukausina. Se kuulostaa hyvältä. Olen kiinnostunut näkemään muutokset, joita he toteuttavat. Uskon, että on kiehtovaa seurata urheilun kehitystä Kanadassa. Oppitunti 24. Säästökaupan löydöt. Vau, aivan mahtavaa. Pitäisi sitten käydä säästökaupoissa useammin. Täysin. Voit löytää uskomattomia aarteita, jos käytät aikaa etsiä. Olen kuullut, että heillä on usein ainutlaatuisia esineitä, joita et löydä mistään muualta. Kyllä. Se on kuin aarteenetsintää joka kerta kun menet sisään. Pidän ajatuksesta löytää vintagevaatteita tai ainutlaatuista kodin sisustusta. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa säästää rahaa samalla kun se on ympäristöystävällinen. Suunnitellaan pian säästäväiskauppareissu, haluaisin tutkia kanssasi. Kuulostaa hauskalta päivältä. En malta odottaa, että näemme, mitä löydämme. En minäkään. Se on seikkailu täynnä yllätyksiä. Oppitunti 25. Lemmikkieläintarvikkeet. Kun ostat lemmikkejä, sinun on harkittava herkkuja antaaksesi koirallesi ja harjat sen hoitoon. Se on oikein. On tärkeää pitää lemmikkimme hyvin ruokittuina ja hyvin hoidetuina. Kyllä. Kissoille on tarjolla myös ruokaa, joka vastaa niiden erityisiin ruokavaliotarpeisiin. Täsmälleen. Jokaisella lemmikillä on erilaiset vaatimukset, ja meidän on täytettävä ne. On tärkeää valita laadukkaat tuotteet heidän terveytensä ja onnellisuutensa vuoksi. Täysin. Hyvä ravitsemus ja hoito voivat parantaa heidän elämänlaatuaan suuresti. Tehdään lista kaikesta, mitä tarvitsemme karvaisille ystävillemme tänä viikonloppuna. Hieno idea. Haluan varmistaa, että meillä on kaikki. Autan mielelläni lemmikkimme hoitamisessa. Oppitunti 26. Fitness Conversions. Hei! Harrastatko myös kuntoilua? Kyllä, haluan olla terve ja aktiivinen. Entä sinä? Täysin. Olen yrittänyt sisällyttää enemmän liikuntaa rutiiniini. Se on upeaa. Säännöllinen harjoittelu voi todella kohottaa energiatasosi. Ehdottomasti. Tunnen oloni paljon paremmaksi, kun olen aktiivinen ja syön hyvin. Olen täysin samaa mieltä. Kyse on sinulle sopivan tasapainon löytämisestä. Motivoikaamme toisiamme pitämään kiinni kuntotavoitteistamme. Haluaisin sen. Treenikumppanin saaminen tekee siitä nautinnollisempaa. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan yhteisen kuntomatkamme. Oppitunti 27. Virran palauttaminen. Hetki. Selvä, ota aikaa. Virran pitäisi olla nyt taas päällä. Se on helpotus. Aloin olla hieman huolissani katkosta. Ymmärrän täysin. Ei ole koskaan hauskaa, kun valot sammuvat yllättäen. Kyllä. Se saa sinut arvostamaan sitä, kuinka paljon luotamme sähköön kaikessa. Täysin. Toivotaan, että se pysyy tällä kertaa.
Samaa mieltä. Olen iloinen, että meillä on tapoja viihtyä odottaessamme. Kyllä. Lautapelit tai lukeminen voivat olla hyvä häiriötekijä seisokkien aikana. Ehdottomasti. Tehdään siitä kaikki irti, kunnes kaikki on palannut normaaliksi. Odotan innolla, että pääsen nauttimaan tästä yhteisestä ajasta. Oppitunti 28. Historialliset johtajat. Johtajat, kuten Susan B. Anthony ja Elizabeth Cady Stanton, kiinnittivät huomiota naisten oikeuksiin ja suostuttelivat monia liittymään asiaan. Se on kiehtovaa. Heidän ponnistelunsa auttoivat taistelussa tasa-arvon puolesta, ja heidän äänensä kaikuvat edelleen. Täysin. Heidän päättäväisyytensä ja intohimonsa auttoivat synnyttämään liikkeen, joka muutti historian kulun. Kyllä. On innostavaa ajatella, kuinka he kohtasivat niin paljon vastustusta, mutta jatkoivat muutosta. Täsmälleen. Heidän rohkeutensa muistuttaa meitä siitä, että oikeuden puolesta puhuminen kohtaa usein haasteita, mutta sinnikkyys on avainasemassa. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää kunnioittaa heidän perintöään jatkamalla taistelua tasa-arvon puolesta kaikilla elämänalueilla. Katsotaanpa lisää heidän panoksestaan ja kuinka he vaikuttivat tuleviin sukupolviin. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Olen innokas oppimaan lisää niiden vaikutuksista yhteiskuntaan. Minä myös. On tärkeää ymmärtää historiamme, jotta voimme arvostaa edistymistämme. Oppitunti 29. Kirjallisuuden oivalluksia. Näyttää siltä, että kirjalliseen kulttuuriin kuuluvat länsimaalaiset eivät rohkaise tai ymmärrä tieteellistä vallankumousta erilaisten historiallisten tekijöiden seurauksena. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Kirjallisuuspiirit asettavat usein narratiivin ja tunteet etusijalle empiiristen todisteiden sijaan. Täsmälleen. Tämä voi luoda katkaisun tieteellisen edistyksen ja kirjallisuuden arvostuksen välillä. Kyllä, ja on kiehtovaa, kuinka eri kulttuurit voivat tulkita edistystä niin eri tavoin. Olen samaa mieltä. Tämän dynamiikan ymmärtäminen voi auttaa meitä ymmärtämään älyllisten liikkeiden laajempaa kontekstia. Pohditaanpa tarkemmin, miten kirjallisuus ja tiede vaikuttavat toisiinsa ajan myötä. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Heidän suhteensa tutkiminen voisi paljastaa niin paljon kulttuurin evoluutiosta. Odotan innolla, että pääsen tutustumaan tähän kiehtovaan risteykseen. Minä myös. Tästä tulee valaiseva keskustelu. Oppitunti 30. Terveyshuolet. Jotkut ihmiset edelleen tupakoivat kodeissaan, ja heidän lapsensa hengittävät savua, mikä on varsin hälyttävää. Kyllä, se on uskomattoman huolestuttavaa. Käytetyllä savulla voi olla vakavia terveysvaikutuksia lapsille. Täysin. On tärkeää, että vanhemmat ovat tietoisia lastensa ympärillä tupakointiin liittyvistä vaaroista. Olen täysin samaa mieltä. Tietoisuuskampanjat voivat auttaa valistamaan perheitä näistä riskeistä. Täsmälleen. Savuttomien ympäristöjen luominen on ratkaisevan tärkeää tulevien sukupolvien terveyden kannalta. Keskustellaan tavoista edistää terveellisempiä elinoloja yhteisössämme. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. On tärkeää puolustaa lastemme hyvinvointia. Olen innoissani osallistuessani tähän tärkeään keskusteluun.
Minä myös. Yhdessä voimme saada aikaan muutoksen.